Five, four, three, two, one. Ei vittu. Tää on heti kun voit. Ois ei sitä. Mä voin käyttää tota trashia ollenkaan tohon bossin se alus. Adei. Tää shockwave ihan just. Pois ees. Stark. Shockwave. Kaikki adit keskellä. Hero. Osest. Adet. Osest. Shockwave. Kattokaa nyt vähän näitä tulee ihan liikaa näitä. Nää adit pitää. Ei mitään fokusia sen bossin kun nää adit pitää saada alas. Pois eest. Vittu kun näitten päättingin pitää olla näin paskaa. Shockwave ja kattokaa se tulee ihan just. Pois. Tulee shockwave. Ihan oikeesti. Lampulta kouluun nopeutuslope.
taakse. Oi vittu. Oisees. Äde ei taas paljon, niin alas. Pois eestä. Shockwave. Älits pois eestä.